Montako samaa piti olla? Mä tiedän, onko se kolme. Kolme tuommoista pilveä ja, tai kolme tuommoista televisiota. Tai kolme samaa. Joo. Summaa. Katsotaan mitä tulee. Hyvältä näyttää. Kaksi tiivutussania tullut jo. Femptio. Unratus. En miljoon. Femptio. Tulis nyt vielä yksi viisikymppinen. En miljoon. Mä haluan, että sieltä tulee se kymppitonni. Ai, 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 ai. Mitäs tässä tapahtuu? Varmaan saako sen kerroin tätä siihen. Tätä ei saa vissiin, vai saako? Sen saa sen, sinun tämän kerroin, saa. Kuinka isona saa sen voiton. Okei. Okay. Tätä ei saa. No, nyt mä voin. Nyt sä voit, kun ei tullut miten. Ei oo. Jaa, siellä on tämmönen koodi. Luettava koodi. Okei, okay, mutta otetaan tää talteen, tää on hyvä muisto. Ei tullut mitään. Ei tullut mitään.